Tämän viikon uutinen politiikan piiristä taitaa olla se, että Timo Harakka haastaa Antti Rinteen SDP:n puheenjohtajakisassa. Jos Harakka valittaisiin, niin kyllä siinä olisi se hyvä puoli, että hänestä ainakin tietää, että onko hän lintu vai kala. Sama koski myös SDP:n entistä puheenjohtajaa Kalevi Sorsaa. Itse asiassa ajattelin tällä kertaa puhua eläkkeiden korottamisesta. Tänne keväällä saliin tulee noin 90 000 ihmisen allekirjoittama aloite, joka koskee niin sanottua taitettua indeksiä. Kyse on eläkkeistä, työeläkkeistä ja siitä, millä indeksillä niitä korotetaan. Aion ottaa tähän asiaan nyt kantaa, vaikka tiedän, että monet ystäväni ja tuttavani ovat kanssani tästä eri mieltä, mutta itse nojaan Eläketurvakeskuksen laskelmiin, koska Eläketurvakeskus on puolueeton virkamiesorganisaatio, joka ihan virkavastuulla tekee näitä laskelmia. Tänä päivänä työeläkkeitä korotetaan sellaisella indeksillä, jossa hinnat painaa 80% ja palkkakehitys 20%. Näin ollen voi sanoa, että eläkkeet säilyttävät ostovoimansa, eli seuraavat käytännössä vähintään hintojen kehitystä. Mutta on totta, että normaaliaikoina palkat nousee nopeammin kuin hinnat, eli elintaso nousee, ja on totta siis, että eläkkeet jäävät palkoista jälkeen. Nyt tässä indeksialoitteessa esitetään, että jatkossa eläkkeitä korotettaisiin pelkän ansiotasoindeksin mukaan, eli ne seuraisivat siis palkkojen kehitystä. Tätä monet eläkeläiset pitävät perusteltuna ja oikeudenmukaisena. Ymmärrän heitä. Mutta sitä en ymmärrä, kun tässä eläkealoitteessa lähdetään siitä, että näin voitaisiin tehdä ilman, että se on mistään pois. Siis ajatelkaa, satojen tuhansien ihmisten eläkkeitä voitaisiin jatkuvasti vuosittain enemmän korottaa. Kyse olisi viime kädessä miljardeista euroista, mutta tämä ei olisi mistään pois. No, sehän ei ole mahdollista. Ei se raha mistään taivaasta tule. Eli mistä sitten olisi pois se, jos nyt eläkkeellä olevien ihmisten eläkkeitä korotettaisiin paremmalla indeksillä kuin ennen? No, se olisi tietysti pois joko tulevista eläkkeistä, eli nyt työssä olevien ja sitä nuorempien sukupolvien eläkkeistä, niitä siis jouduttaisiin leikkaamaan. Tai toinen vaihtoehto on se, että työeläkemaksuja, siis palkkaan liittyviä työeläkemaksuja, jouduttaisiin reippaasti korottamaan. En pidä oikeudenmukaisena sitä, että nuorempien sukupolvien eläkkeitä leikattaisiin, enkä järkevänä sitä, että työeläkemaksuja nostettaisiin, koska työeläkemaksut ovat juuri niitä palkan sivukuluja, jotka estävät työllistymistä ja työllistämistä. Näin ollen vastoin monien ystävieni ja kannattajieni kantaa en voi olla tätä aloitetta hyväksymässä. Tämä tällä kertaa. Nyt on varmasti aika toivottaa teille kaikille BenTVn katsojille, innokkaille seuraajille ja kaikille muille katsojille oikein hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Moi! Joulu on riparia.